Lammaslaumat, mutta tuolla on aika komeata maisemaa tuolla vasemmalla. Tai sen verran, mitä mä nyt tästä ratista näen. Ui, olipas taas siihen kohtaan. Tää on jänniä nää tällaiset. Hirveän fiksusti ovat sijoittaneet näitä passing placeja kyllä sellaisiin kohtiin, jossa ei tosiaan näe, mitä sieltä toiselta puolelta tulee. Oho, onpas tässä hämmentävä. Mikä vaihde? Kakkonen, no niin. Joo, niin tällaisiin kohtiin justiin, missä on pimeä paikka. Eli siinä vaiheessa, kun toinen tulee kulman takaa äkkiä, niin pystyy dakkaamaan tonne nurkkaan toivottavasti, mikäli siellä sellainen passing place on, mutta aika usein on. Tuolla se tie näkyy, mitä me tultiin, jos tässä mun ohi pystyy näyttämään. Ei pysty, sanoo Samu. On tässä ohjaustehosti, mä ädisen vaan vanhasta tottumuksesta, kun käännän tiukasti rattia. Ylös mennään. Flunssa vaivaa edelleen. Nonni, siellähän niitä taas on. Paisti. Noniin. Aika sopiva ajoitus täytyy sanoa. Aha, nyt ei ollut sopiva ajoitus, mutta nyt on kyllä itse asiassa niin leveä tie, että tästä mahtuu. Joo, mahtui hyvin. Luulen, että suurin osa muistakin on varmaan turisteja, jotka tätä tietä ajaa, kun tää on vähän... On täällä siis hämmästyttävästi tosiaan näiden kaikkien... Siellä on taas yksi lammas. Kaikkien puskien välissä on... Se sanoi. No niin, tää on jo maisema. Tuskin näyttää videolla kovin maisemaa. No ei varmaan näytä joo, mutta tää on aika komeeta.